laitoin tää sillä suuremmalle linssi, mutta se näytettiin pieneltä, mun oli pakko laittaa. Sitten sillä vähän perus. Eli? Älä mennä lähde. Sitten kun teikiläinen on valmis. Veeti kumminkin venaatas. Voisit alkaa tekee. Me ollaan menossa mäkkäriin tän reenin jälkeen. Mä malta odottaa, että me päästään syömään. Mä oon pistä valmiina. Mitä sä tilaat mäkkäristä? Salat. 2 tiimaksia Big Mackiin. Salaati. Ja mitä? Loppu. Mennään takaisin tähän tekemiseen. Onks meillä sit porkut seuraavaksi? Okei. Ei, tässä on pari toffeja suklaanassa. Okei. Kimi osti viimeksi väärän. Mitä? Se osti sen meal replacementin. Sä pystyt mobile ostaa. Meitä jännittää. Mitä sä treenasit? Maastavetoja, takareisiä ja pohkeita. Mikä niinku lihasryhmässä? Jalkoja. Takareisipainotteisesti. Asia kunnossa. Pitäisikö sun mennä parturiin? Parturi leikkaa parta. Vähän on kasvanut tommonen. Äitä nyt vittu. Pystyy Milloin olla. Love Island? Milloin? Love Island. Ensi kesänä. Steroidi. Ok. Ei vittu, me nähdään kellariin. Tää on mun perusäätö. Upio. Miksi et oo sitä viime? Hätä on Niin, siinä mitä tapahtuu? Mitä säkin minusta? Tofu. Onko sulki sillä, että sä oot jo miettinyt, mitä sä niinku otat? Mä otan sen salat. Niin, sulla oli se salaatti. Mä editoin tähän sit, kun sulla ei oo sitä salaattia. Oh, I forgot all the salads. Oh, they give me Big Mac. Cancel. Meillä on tähänkin podcast. Me menetetään työpaikat ja ne ei sulla töitä muutenkaan. Kuka menee keskellä? Mä en ainakaan minä vittu. Laitat turvavyöt. Mä laitan turvaa. Mä en laittanut, eikö siis laitan kun mä olisin keskellä. Joo, mäkin laitan. Mulla on turvavyöt. Mulla on turvavyö. Miksi tää on se paska? Onko se sun salaatti? Mitäs sulla? Tätä on mietitty koko reeni. American cheese chicken. Plussana. Kokiksella isoilla ranskalaisilla. 4 kananukettia valkosipulidipillä ja 4 cheese chili chopsia. Katsotaan, tässä on tää Irko-salaatti. Mä tanskalainen. Zero. Sehän menee niinku salaatista. You know the rules. Big up McDonald's. If you don't know the rules, get know the rules. Big up Ruben. Mulla on jo nyt nälkä. Mä juodin shit. Tosiaan käytiin just äsken Mäkkärissä syömässä. Nyt on vasta täynnä ruokaa. Kiitos tästä. Jatketaan.